Veera, morjesta! Miten menee? Moikka! Ihan hyvin menee, kiitos. Haluatko kuulla vitsin? En mä kyllä tällä kertaa. Selvä, mennään asiaan. Tänään selvitetään, että miten salibändi mailan lapa vaihdetaan. Osaat sä Veera kertoa, miten tää prosessi aloitetaan? Joo, eli se lähtee siitä, että tästä pitäisi ottaa tää vanha lapa irti. Mm-hmm. Ja se aloitetaan tietysti, pitäisi nää ruuvata ulos. Sen jälkeen niin nämä saattaa olla aika tiukassa, täällä yleensä on liimaa. Jep. Niin, siihen auttaa sitten, että lämmitellään tätä mailaa vähän ja sitten vetää sitä lapa irti ja laitetaan uusi tilalle. Yes. No ennen kuin pääset lavan vaihtoon, niin vaihdatko sä muuten itse lapas vai tekeekö sen huoltaja, systeri vai kenties joku muu? No ennen vaihto isä, että sitten jossain vaiheessa alkoi tuntua siltä, että itse tekee paremmin, alkoi itse vaihtaa, mutta siinä ei kauheasti sitten myöskään auttanut, kun muutti ulkomaille, niin sitten oli pakko hoitaa itse. Ja sitten aloitetaan. Yes, eli sitten lyödään masiinat kiinni tänne, kun on tarjolla työkaluja, niin niitä pitää käyttää. No joo, niitä kannattaa kyllä hyödyntää. Tämmöstä luksusta ei kyllä oikein multa kotoa löydy, että sit pitää ruuvata käsi. Joo, mulla on ihan sama juttu. Sitten tätä voi koittaa, jos joku tuntee, että on tosi vahva, niin voi koittaa, että vääntää tälleen, mutta ei se kyllä lähde, niin koitetaan sitten apuvälineiden kanssa. Noin! Ja sitten mä vähän lämmittelen tätä. Ja tätä. Niin joo, uutta lapaa kannattaa kans lämmittää. Ja vartta myös. Tän vaiheen niin jättäis mieluusti aina pois, koska tähän tarvii voimaa. Mulla äiti vääntää ton. Laitetaan tää vähän vielä lämpöä päälle. Ja sit tietty katsotaan, että olis apaut niinku suorassa. Ja sit ne, jotka haluan varmistaa, että varmasti on sisällä, niin sitten tehdään kopautus. Koska tässä oli nyt eri, miksi tätä sanotaan, kätisyyden lapa, joo. Niin tässä menee ruuvit vähän eri päin, niin sitten ei tarvitse reikiä löytää, tehdään uudet. No niin, se kannattaakin. Come on. No, eikö se meinaa mennä? Pohjaa asti. Noni, onko se sitten siinä? Tää olisi nyt tässä. Mä oon ainakin tyytyväinen. Tarvitaan vaan pallo, niin pääsee testiin. No niitä nyt ei oo, mutta todistettavasti oot nyt yhden lavan vaihtanut. Kyllä. Kyllä mä sitä pari oon joutunut tässä vaihtamaan. No se on kyllä totta. Hei, jos et sais valita salibändiä, niin pelaisitko futista vai lätkää? No tää oli aika helppo. Kyllä mä futiksen valitsisin. Miksi? Se on mun mielestä hienompi laji. Oon itse pelannut. Tykkään. Lätkä on ehkä enemmän säpän tyylistä, mutta ei olisi toi luistelu mulle. Ja sitten se väkivaltaisuus ei myöskään sovi mulle, niin ottaisin futiksen.